Joo. Kyllä tää on kasa touhua, perkeleet. Joo. Kyllä. Huono mestari tullu oli tuota. Sitten kymmeniltä tullu tuo. Ulla. Siivoamaan. Tai sitten Anne. Joo. Täytyy varustautua näin. Kyllä. Minkälainen teho näissä rättilöissä on? Kyllä minä sanoin, että on tää. Se on sillä lailla, että se pöpö jää pysyvästi tänne pyörimään ihmiskunnan kiusaksi, että ei tässä mitään. Se on vaan hyväksyttävä, joo. Kyllä. Nyt ajuu muonamestari pihaa. Joo. Kautta. Kohta ei saa puutakaan tuolta Itä-Suomesta. Mistä? Itä-Suomesta. Niin, sitä nyt se. Joo. Kyllä. Kyllä tähän kanssa, että voi saatana. Voi hyvä. Minkälainen voi paketti, punainen? Sininen. Tavallinen. Sininen. Hyvänä aika. Pate täyttää 80 vuotta. Tää? Pate täyttää 80 vuotta. Pate? Niin. Niin Väyrynen. Eikö tuo lippupate? Niin se. Ja kun se on niin vanha. No täyttää eilen kato, kun Lint Itäpuukin täyttää, eilen täytti 90. Kuka? Lint Itäpuu. Eastwood. Joo. Etäpuu. Joo. Se on hyvä ampuma. Joo. Oi. Sinä kun oot alan miehiä, niin tuota, mä joskus joltakin kysynyt, että tuota, ennen näitä taksiuudistuksiakaan, niin tuota, että kuka teille määrittää niin kuin vuorot sitten? Minkä? Ajovuorot. Ajovuorot tehtiin itse. Joo. Ja se lääninhallitus sitten hyväksi. Joo. Joku mulle kehoi, että niin nimismies. Ei. Itse tehtiin ja lääninhallitus hyväksi sitten. Joo. Joo. Ollaan yhdessä vaiheessa sitten sillä tavalla, että aluetaksi ne teki sinne sitten ja siellä on, mutta ne ei mennä tietenkin. Joo. Onko ne loppuvaiheesta sitten, että aluetaksi on tehty? Joo. Tämä keskus, ei aluetaksi, vaan meidän keskus. Joo. Kyllä. Joo, ei siellä jää. Nimismies ei kuulu siihen mikki. Nimismies ei lähde mennä mitään vaan asiaa, mutta kun sakoukussa. Niin.
Nyt ei poliisilla tarvitse tästä päivästä lähtien olla nimikylttiä Aalaressa. Joo. Ei tarvi olla kuin poliisi vaan siinä. Joo, joo. Mikähän pitsi sillä on? On kuulemma haukuttu poliisia nimiltä. Joo, joo. Onko ne niin semmosia... Ei ihmisiltä on kato nähettä ensimmäisenä, että vittuu, kun saa, eikö sulla ole muuta tekemistä kuin sakotta. Joo, joo. Kyllä. Ei näitä pitäisi lukea, että on niin älyttömiä juttuja. Joo, tuokin tuo yksi päivä, mikä on mistä kanavalta, mä katson televisiosta, niin tullut tästä näistä nuorisosta Riihimäeltä. Kuinka monta sataa autoa siellä, kun torin sinne yhden tuon kaupan pihaan parkkeeraan. Joo. Ja viettää iltaa siellä, niin poliisi, kun tuli sinne, niin yksi joku on sanonut, joku tyttö, sanoi, että saatana sinivuokot meni siellä mummoja härnäämään. Joo. Sinivuokot. Sekin tyttö, niin ajattelin 21, kun se on vaan 22, kun se on, niin 4 kertaa menetty jo korttissa. Joo. Ne ajaa minun siivoajat niin omilla autoilla. Ei, mutta tuon siivousviron, mikä tuo on tuo mylly. Mikä tuo on tuossa talossa? En minä et. Se mikä Niskasessa aikoinaan oli töissä se tyttö. Niin se Hannula. Niin se tyttö, niin sen. Ei niillä ollut, niitä firma-autoja on niitä Akson lukee auton kupeissa. Joo joo. Tiina ajelo on sitten maasturilla ja sitten siinäkin lukkee se kotiapu siinä kyleissä. Niin, mutta mä oon kerrottu siitä, että ne on sieltä uusia. Joo. Ei ole vielä. Uutta, mennään se vähän kiertää. Joo. Semmoinen juttu.